Ensi viikolla, next week, ensi viikolla, mikä juhla? Mikä juhla? On joulu. On joulu, kyllä, kyllä. On joulu, joo. Ja milloin? Milloin joulu on? Joulut alkaa 24. ja 25. ja 27. onko? Ei 7. Joo, 26. Joo. 24. joulukuuta. Mikä päivä? Kiva. Aattopäivä. Jouluaatto, kyllä. Jouluaatto. Jouluaatto. Hyvä. Ja sitten 25. joulukuuta. Mikä päivä? Hyvä. Tää en muista. Voin joulu, ensin. Joulupäivä. Se joulupäivä. On. Joo. Joulupäivä. Kyllä. Ja sitten 26. Tapanin päivä. Joo, se on. Okei. Entä suomalaiset? Milloin suomalaiset juhli joulua? Tämä päivä, tämä päivä. Milloin suomalainen juhli joulua? 24. Kyllä. Evening. Kyllä. Joo. Tämä päivä. Joo. Jouluaatto. 24. joulukuuta. Mitä suomalainen tekee? Mitä suomalainen tekee? Tekee. Tehdä. To do. Mitä suomalainen tekee? Eli tekevät ruokaa. Kyllä. Joo. Joo. Ja puhutko englantia, Hiba? En puhu englantia. En puhu englantia. Okei. Okay. Joo. Juhlia. Juhlia. To celebrate. Juhlia. Mitä suomalainen tekee, Hiba? Joo, he tekevät juhlia. Ruokaa. Joo. Entä tämä sana? Juhlia. Juhlia. Tai viettää. Viettää, joo. Viettää on hyvä sana, joo. Puhu, mitä suomalainen tekee? Joo, he tekevät ruokaa. Okei, okay. Kyllä. Entä tämä sana, juhlia? Juhlia. He juhlivat. He juhlivat, kyllä. Mitä? Mitä he juhlivat? Joulua. Joulua, kyllä. Suomalaiset juhlivat joulua tai tämä sana, hyvä, viettää. Viettää. Mitä he tekevät? Viettää. Joo. Suomalaiset viettää tai viettävät joulua, kyllä. To spend, to celebrate, englanniksi, anteeksi. Hyvä, okei. Ennen joulua, before Christmas, ennen joulua, mitä puhut? Ennen joulua, mitä sä puhut? Minä puhun munkei tai mitä? Esimerkiksi sinun opettajalle. Ennen joulua. Mitä puhut? Hyvää joulua. Onko? Okei. Tai ei vielä joulu. Ei vielä. Eli sinä puhut esimerkiksi mukavaa joulun odotusta. Mm-hmm. Odotusta. Joo. Ennen joulua. Before Christmas. Sinä puhut mukava joulun odotusta. Odotusta. Pieni hetki, mä korjaan. Noin. Odotusta. Joo. Tai esimerkiksi iloista. Iloista joulun odotusta. Hyvä. Joo. Iloista joulun odotusta.
reagoi. Pitäisi antaa lause vai mitä? Joo, kato, minä puhun sinulle iloista joulun odotusta. Sulle. Joo, kiitos samoin. No niin, kyllä. Kiitos samoin. Joo. Lukas. Lukas. Joo. Mukava joulun odotusta. Kiitos. Samoin. Samoin. Hyvä. Joo. Kyllä. Eli ennen joulua sinä puhut. Ja jouluna, when it's Christmas, jouluna, mitä sinä puhut, Lukas? Jouluna puhuu hyvää joulua. Hyvää joulua, joo. Tai? Tai? Rauhallista. Rauhallista. Rauhallinen, joo. Rauhallista. Mitä? Rauhallinen. Joo. Rauhallista joulua. Joulua. Anteeksi. Joo. Ei mitään. Rauhallista joulua. Kyllä. Mukavaa, iloista, hyvää, rauhallista. Kyllä. Samoin. Lukas. Kiitos. Entä tässä kuvassa? Mikä se on? Anni, tervetuloa. Moi. Mikä se on, Anni? Mä en tiedä. Kuka tietää? Ehkä Jule tietää tai Hiba tietää, Nurbek, Nusrat. Kello on, ei. Hyvä. Kello. Joo. Se on joulukello. Joulukello. Joo. Soittokello, joulukello, koska on joulu. Joo, kiitos, kyllä. Minä kirjoitan joulukello. Joo. Soittokello, joulukello. Hyvä. Onko sulla kotona, Nurbek, joulukello? Ei. Ei ole. Joo. Ei ole. Juhlitko joulua? Juhlitko sinä joulua, Nurbek? Joo. Joo. Hyvä. Hyvä. Milloin? Tämä päivä? Ei? Mutta ei. Ei tämä. Kuusi tammikuun. Okei. Okay. Kuusi tammikuun. Venäjällä. Joo, tai seitsemäs, kyllä. Kuudes, seitsemäs, joo, tammikuuta. Tammikuuta. Kyllä. Jo. Tammikuuta. Venäjällä, in Russia. Venäjällä, joo. Joo. Sinä juhlit joulua. Ja. Kyllä. Joo. Koko Venäjällä. Koko Venäjä juhli joulua. Kyllä, silloin. Joo, ei tämä päivä. Entä mitä? Mutta mä asuin Ruotsissa. Mä hyvä. Juhlin esimerkiksi viime vuonna. Joo, 24. joulukuuta. Mä asuin Ruotsissa kolme vuotta. Okei, okay. Joo. Hyvä. Joo, asuin. Kyllä. Asuin, joo. Asuin. Nyt sinä et asu Ruotsissa. Joo. En. Nyt asut Venäjällä. Niinkö? Venäjällä. Hyvä. Venäjällä, kyllä. Petroskoissa. Petroskoissa, kyllä. Hyvä, okei. Okay. Entä Hiba? Juhlitko joulua? Kyllä. Juhlin, joo. Joo, milloin? 24. Ja arvaa mitä, minun syntymäpäivä on 24. No niin, jouluaattona. Joo. Jouluaattona, kyllä. Hyvä. No nyt ehkä ei vielä aika sanoa onnea. En vielä. Mutta kyllä. Eli ihmiset puhuu sulle hyvää joulua. Ja paljon onnea, joo, koska sulla on syntymäpäivä. Onko joulukello kotona? Ei ole. Ei ole, okei. Okay. Mm. Onko joulukuusi kotona? Ei ole. Miksi? Koska mä asun yksi. Okei. Okay.
Mä en sä et tarvi sitä. Joo, sä et osta sitä. Joo, tässä on, no näkyy huonosti, mutta se on joulukuusi kyllä. Joo, hyvä. Okei, kiitos. Seuraava. Ennen joulua, before Christmas, ennen joulua. Mitä sä teet? Nusrat, kuuletko? Haluatko puhua? Nusrat ehkä ei kuule nyt. Jule? Mitä teet? Sivoja kotiin. Ja hyvä. Joo, tosi hyvä. Tässä kuvassa siivota. Siivota. Tyklin. Joo. Siivota. Mitä minä teen? Mitä mä teen? Mä siivoan. Siivoan, kiitos. Mä siivoan. Mä imuroin. Siivoan kodin, koko kodin tai kotona. Or at home, kotona. Missä? Kotona. Joo, imuroin, kyllä, kiitos. Mä imuroin. Mitä vielä? What else? To wash floor esimerkiksi. Miten suomeksi? Pestä, pesen. Hyvä. Anni? Onko se pesen lattialla? Tai? Mä pesen, kyllä. Mä pesen lattiat, ehkä jos kaikki. Ei. Joo. Mm. Lattiat. Imuroin, pesen lattiat, siivoan. Siivoatko, Anni, ennen joulua? Siivoatko sä? Mä en siivoa nyt. Okei. Niin kuin. Joo. Joo. Meinaatko, are you going to, meinaatko siivota? En. Okei. Okay. Joo, mä en siivoa. Anteeksi. Joo. Yeah. Onko sulla joulukuusi kotona? Anni? Ei oo. Ei miksi? Ole. Nyt mä ajattelen, että yeah. Kun mä asun yksin. Sä, mä oon okay, ihan säkin asut yksin. Että joo. Sä et tarvi sitä. Joo. Niin, et niin. Tarvi sitä, kyllä. Siis mä en siivoan. Mä vain otan iisesti. Joo. Joo, okei. Okay. Otat iisesti. Niin. Joo. Ennen ja sulla on siistiä, onko yleensä niin. Siistiä kotona? Niin. Joo. Joo, totta kai mä siivoan mun joo. Kodin niin kuin joo. Kaksi tai yksi kerta viikossa, mutta mä en, no niin, hyvä. Mä en tehdä joku spesiaalinen. Joo, joo, ei mitään erikoista. Ei. Joo. Kyllä, ei mitään joulusiivousta. Niin. Ei. Niin. Kyllä, kyllä. Siis entä sano joulusiivoa? Joulusiivous. Joo. Joo, joulusiivous voit sanoa kyllä, mutta sä et kiinnostunut siitä paljon. Kyllä. Joo. Mutta juhlitko joulua, Anni? Juhlitko joulua? En oikeasti, okay. Koska joo. Minäkin asun Venäjällä. Okei, okay. No niin. Mä en juhli joulua 24. joulukuuta. Entä 7. tammikuuta Venäjällä, Anni? Juhlitko? En juhli. Okei, okay. Okei. Okay. Joo, en juhli joulua, kyllä. Kyllä, kiitos. Joo, hyvä. Mä siivoan kyllä ennen joulua. Siivoan kotona tai siivoan kodin. Imuroin, pesen lattiat, ehkä ikkunat. Joo, hyvä. Ja kotona on siistiä. At home is clean. Kotona on siistiä sitten. Yle,
Joo. Onko nyt sinun kotona siistiä? Joo. Joo. Joo, not enough for Christmas, we will siivoa more. Okei, okay. Joo. Sä siivoat ensi viikolla. Joo. Next week, joo. Ennen, before, ennen joulua. Ennen joulua, joo. Hyvä. Mm. Okay. Ja koristelen kotiin. Yes. Tosi hyvä, kyllä. Katsotaan nyt pieni hetki tämä kuva. Joo. Mitä sä ostat kaupasta ennen joulua? Mitä ostat kaupasta? Esimerkiksi tämä. Nurbeck, Anni, mikä se on? Kynttilät. Joo, kynttilä, jos yksi kynttilä. Jos kynttilät. Paljon. Kynttilät. Kaikki kynttilät tai paljon kynttilöitä. Paljon kynttilöitä. Joo. Paljon kynttilöitä. Onko sulla kotona, Nurbeck? Joo, on. On kynttilöitä, on, kyllä. On. Joo. Ennen joulua mä ostan, mitä? Nurbeck, puhu. Mä ostan paljon kynttilöitä. Kaupasta. Kyllä. Kaupasta. Paljon kynttilöitä. Kynttilöitä. Hyvä. Mitä muuta? What else? Mitä ostat? Mm. Esimerkiksi... Nuket. Joo. Esimerkiksi tässä kuvassa on tämä. Mikä nimi? Enkeli, onko? Enkeli, joo. Tämä on koriste. Koriste. Tonttu voi olla. Tämä enkeli. Joulupallo. Koristeita, koriste. I think it's decorations, jos sinä puhut englantia. Joo. Decoration, aha. Kyllä, koristeita. Koristeita. Joo. Erilaisia, different, erilaisia joulukoristeita. Erilaisia joulukoristeita. Koristeita. Koriste, decoration, joo, koriste. Ja mitä minä teen? Koristella, verbi, koristella. I decorate, Nurbeck. Aha. Minä, mitä minä teen kotona? Koristella. Aha, koriste, I decoration. I decorate? Is it decorate? Yes, I think. Ei. Suomeksi. Suomeksi koristella. Joo. Kun sinä laitat, sinä ostat kaupasta koristeita, joulukoristeita, ja laitat esimerkiksi pöydälle, on the table can be and somewhere. Joo. Eli sinä koristelet kodin. Yes? Ja minä koristelet. Minä koristelen kodin. Kodin. Koristelen. Sano, Nurbeck. Mä koristelen kodin. Kodin. Joo, koristelen kodin. Koristelen. Joo, että olisi kaunista. Joo. Että olisi kaunista. Joo, koristelen kodin. Hyvä. Onko sulla tämä tämmöinen jouluenkeli kotona, Nurbeck? En ole. Ei ole. Joo, ei ole tällaista. Like this you don't have. Ei ole tällaista. Ei ole tällaista, joo.
Joo, ei ole tällaista enkeleä, jouluenkeleä. Okei, eli koristella. Ymmärrättekö kaikki? Lukas, do you understand? Jule? Kyllä. Koristella. Joo. Joo. Kiitos. Joo. Onko Lukas sinulla nyt kaunis koti? Joo, mutta mä en koristele. Okei. Okay. Joo. Mä... Kotia. En koristele. Kotia. Joo, joo. Koska se on, se tarvitsee rahaa. Okei. Okay. Kallista. Joo. It's expensive, yes? On joo. Kallista. On kallista. Okay. Joo. Onko joulukuusi kotona Lukas? Onko joulukuusi Christmas tree? Ei ole. Mä... Ei ole sitä. Joo. Ei, koska jälkeen se on... Onko kallis? Ah, okei. Okay. Se on... Sotkuista. Likainen. Sitten, joo, joo, likaista. Sotkuista vähän, likaista, kyllä. Sotkuista. Joo. Neuloja. Minä näytän. I will show pieni hetki. Joo. Eli tämä... Joulukuusen. Tämmöiset jutut. Odota. No. Joo. Lukas, mm-hmm. Eli näitä sä tarkoitat, niinkö? Joo. Jumin, yes. Totta. Joo. On... Kyllä. Ja niitä on aika paljon sitten lattialla, joka paikassa. Joo. At, in the, on the floor and everywhere, yes. Mm-hmm. Kyllä. Tuota, joo. Neulanen, jos yksi ja paljon neulasia. Vähän vaikea, little bit difficult word, mutta joo. On likaista, kyllä, it's dirty. Likaista. Okei. Entä sitten tekokuusi? Lukas, tekokuusi. Ei metsästä, kaupasta. Ei metsästä tämmöinen not natural. Joo, mun, mulla on yksi tekokuusi kotona, äidin kotona. Okei. Okay. Joo, sun äidin luona. Joo. Mun on. Äidin luona. Joo. Mm. Tekokuusi. Kato, mikä hinta, Lukas? Look, what is price for this? Se ei ole kallis. Tämä on tosi kallis. 600. How it is possible? Mitä on mahdollista, että 600? Mm. 600. Voi ei, en tiedä. Joo. Mikä tämä hinta? Tosi turha, en ymmärrä. Joo, 600. No 600. Se on, se, en minä tiedä, on mahdotonta, it's impossible. Mm. Joo. Tämä on teko kuusi. Teko ei ole oikea kuusi. Not natural, you know. Mm-hmm. Kyllä sinä tiedät, joo. Ei metsäkuusi, tekokuusi, kyllä. Hyvä. Hetkinen. Jatketaan. Odota. No niin. Eli koristelet kodin tai suomalaiset suurin osa, most of them. Suurin osa suomalaisista koristelee kodin kyllä ennen joulua. Ja sitten tämä. Mitä sä teet ennen joulua? Mitä sä teet ennen joulua? Joulukinkku. Joo, kyllä, kyllä. Sä paistat, paistaa, to fry, maybe, yes, uunissa. Uuni, hetkinen. Joo, mä näytän. Odota. Uunissa. Joulukinkku. Joo. Eli Julia, tämä uuni
uuni. Uh-huh. Joo. Ja sinä paistat. Mitä sinä teet? Sinä paistat. Uh-huh. Joo. Sitä uunissa. Joo. Joulukinkkaa. Onko sulla, Jule, joulukinkkaa? Yes, always. Joo, joo. Joo, kyllä. Joo. Eli joulukinkkoa paistetaan ja tehdään mitä? Esimerkiksi porkkana. Joo, kyllä. Tai erilaisia laatikoita. Hyvä. Joo. Porkkana tai joo. Porkkana, laatikko esimerkiksi tässä kuvassa. Mä en tykkää. Tykkäätkö sä? Hyvä. Mitä? Emme tykkää. Joo, okei. Okay. Porkkana laatikko ja sitten lanttu. Tästä mä tykkään. Lanttulaatikko. Mm, joo, tämmönen. Mutta mä ostan kaupasta. Mä en osaa sitä tehdä. Joo, lanttulaatikko. Lanttu on... Pieni hetki. On tämä. Tämä on lanttu. Joo, tämä on lanttu, lanttulaatikka. Kyllä. Perunalaatikka. Joo, erilaisia laatikoita. Punajuurilaatikko ehkä. Voiko olla? Voi, mun mielestä. Katsotaan. Punajuurilaatikko, kyllä. Mutta mä en tykkää tässä. Punajuurilaatikko esimerkiksi. Joo, onko hyvä ruoka? Hiba, Jule ja Anni. Tykkäätkö sä? Do you like? Joo, on. Punajuurilla ja lanttulaatikko. Joo, tykkään. Lanttulaatikosta. Joo, punajuurilaatikosta. Kyllä. Hyvä. Ainakin se näyttää kauniilta. Joo, näyttää kyllä, näyttää hyvältä. Joo. Kinkkoa, graavilohta. Mä tykkään kyllä sitä syödä. Graavilohi. Pieni hetki. Tässä. Tykkäätkö sä, Lukas? Joo, mä tykkään. Joo. Syötkö sä graavilohta jouluna? Vai onko kallista? No joo. On kallista kyllä. Se on hyvä. On se hyvä kyllä. Ja sitten vielä mätiä ja sipulia ja smetana. Tosi hyvä pieni hetki. Onko täällä? Joo, on. Ehkä tämä kuva. Katsotaan. Joo, voi olla. Mätiä, tämä oranssi, mätiä, smetana, mutta tämä ei ole smetana, kermaviileä. Minun mies tekee, eli mätiä, sitten sipulia, sipuli, onion, sipuli ja smetana. Kaupasta voit ostaa. Tässä esimerkiksi smetana. Oletko koskaan maistanut, Anni? Niin, olen. Joo. Onko hyvä vai mitä mieltä olet? No, se on ihan hyvä. Ihan hyvä, joo. Joku tykkää, joku ei tykkää, kyllä. Esimerkiksi mä tykkään, se on hyvä, joo. Mun mielestä, kyllä. Okei. Okay. Mitä muuta? Omenoita, totta kai joulu, omena. Tämä tässä kuvassa esimerkiksi. Joo. Omenoita, mitä muuta? Mitä juodaan? Mitä suomalainen juo jouluna? Glöggiä. Joo, glögiä, kyllä. Glögi on tosi hyvä juoma, tosi hyvä. Se on, niin.
Joo. Lämmität. You warm it. Lämmität. Ja sitten juot. On tosi hyvä kyllä. Glögge juodan jouluna. Joo. Hyvä. No niin. Eli ennen joulua mä teen ruokaa, jouluruokaa, vähän ennen joulua. Joo, little time before Christmas. Kilkkoa, kraavilohta, matjeja ja sipulea ja erilaisia laatikoita. Hyvä. Okei. Mitä muuta mä teen ennen joulua? What else I do before Christmas? Mitä mä teen? Esimerkiksi minä ostan. Puhu vaan, Jule. Minä ostan juhlalahjat. Okei. Okay. Joo. Mä ostan lahjat ei. Koska lahjat kaikki. All presents in the world. Jule. Lahjat ei. Lahjoja. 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 Joo. Mä ostan lahjoja. Kyllä. Joo. Joululahjoja. Joululahjoja. Mistä sä ostat, Jule? From where you buy? Kaupassa. Kaupalta. Mistä? Kaupalta. Mistä? Sta? Kaupasta. Hyvä. Kaupasta. Joo. Tai verkko. Verkkokaupasta. Internetkaupasta. Ja kaupasta, kyllä. Okei. Mitä vielä? Tämä on joulukuusi. Mitä sä teet ennen joulua? Minä ostan. Koristelen. Jo ensin ostan. Ensin ostan. Puhu vaan. Joo, mä ostan. Mä ostan. Joo. Joulukuusen. Kaupassa. Joulukuusen, tosi hyvä. Joo, yhden. Mä en tiedä. Joo. Joulukuusen. Täällä Suomessa kaupasta kyllä. Kaupasta. Joo. Mä ostin sieltä Tokmannista. Tokman kauppa. Se maksoi 27 euros. Se maksoi noin 180 senttiä. Joo, pitkä. Niin. Hyvä. Se on kyllä kaunis tuolla olohuoneesta siellä. Mm-hmm. Joo. Joulukuusen, mutta se on aito. Like real, original, en tiedä, from forest, metsästä. Joo, aito kuusi, oikea kuusi, kyllä. Ostan joulukuusen, ja mitä teen, Anni? Ja minä koristelen. Hyvä. Koristelen. Sen. Sen, yes. Sen. Jos sinä puhut sitä, sitä. Koristelen sitä. Okei, nyt. Ja sinä et ole valmis. Mm-hmm. You are not ready yet. Just now you decorate. Joo. Sitä. Ei sitä. Koristelen sen. Joo. Usually. Mm-hmm. Yleensä. Koristelen sen. Joo. Mikä tämä on? Tämä harmaa. Mm. Tai hopea. Mikä se on? Joulupallo. Joulupallo. Joo. Koristelen sen joulupalloilla. Millä? By what? Joo. Joulupalloilla. Tai sitten mulla on erilaisia joulukoristeita. Joulukuusen koristeita erilaisia. Entä tämä? Mikä se on? Tämä. Tähti. Tähti, joo. Joulukuusen tähti. Missä se on?
missä tämä tähti on? Where it is? Päälle joulukuusin. Joo, Latvassa. Oh. Joo, Latvassa. I think in English it is on the top, you know? Latvassa. Kyllä. Joo. Nurbek puhuu. Joulukuusen Latvassa on. Joulukuusen Latvassa on. On. Mitä? Star. Tähti. Tähti. Kyllä. Onko sulla joulukuusi kotona, Nurbek? Onko tämä kotona? Nyt ei. Ei. Ostatko sä? Joo. Ostatko sä oikean kuusen? Ostan erilaisia koristeita joulukuusien koristiluun. Erilaisia. Ei. Joo. Entä sinun joulukuusi, onko oikea sitten tai teko? Natural or not natural? Your Christmas tree. Not natural. Okay, teko kuusi. Teko kuusi. Kyllä. Mulla on teko kuusi. Joo. Aha, teko kuusi. Teko. Aha. Teko kuusi. Not natural. Kyllä. Teko kuusi. Teko kuusi. Tai voi olla oikea. Like real, yes. Oikea kuusi. Aito, like maybe original, yes, something like that. Aito, oikea kuusi, joo, joulukuusi. Metsästä, from forest. Hyvä. This is Christmas tree. Joo, kyllä. Joulukuusi, joo. Joulukuusi, kyllä. Ja sulla on Teko kuusi. Ja sä ostat kaupasta erilaisia joulukoristeita tai joulukuusen koristeita. Yes. Joo. Different decoration. Kyllä. Yeah, different decoration. For Christmas tree. Christmas tree, yep. Joulukuusen koristeita sinä ostat. Joulukuusen koristeita. Hyvä. Joulukuusen koristeita mä ostan erilaisia kaupasta. Kyllä. Kiitos. Hyvä. Kiitos sulle. Katsotaan vielä vähän. Joo. Ennen joulua. Mitä sä teet? Mikä, Anni, mikä tässä kuvassa on? Kato. Mä tein sen eilen. Okei. Okay. Joo, mikä se on tämä? Onko se postikortti? Joo. Joo, voidaan sanoa joulukortti. Postikortti, kyllä, joulukortti. Joulukortti. Ja sitten vielä tässä kuvassa kato, mikä se on tämä? Joo, mä en tiedä. Kuka tietää? Tämä on kirja. Joo. Envelope, sorry, englanniksi, kirjekuori. Kirje, letter, kirjekuori. Joo, kirje, kyllä. Kirjekuori, tämä sana. Okei. Okay. Ja mitä sä teit eilen, Anni, kerran? Mitä sä teit eilen? Niin, mä mietin nyt miten. Sanotaan joo. Sen. Mutta yesterday I sent. Mutta jos mä haluan sanoa, että mä niin kuin kirjoitin. Okei. Okay. Joo. Eilen mä kirjoitin. Hyvä. Onko se oikea sana? Joo. Miksi ei? Totta kai sä kirjoitit. Joo. Eilen mä kirjoitin. Mitä sä kirjoitit? Pari joulukorttia, niinkö?
Niin, oliko, montako oli? How many? Montako oli? Montako korkea? Kaksi. Pari. Vain kaksi. Okei. Okay. Joo. Kenelle sä lähetit? Tai keille monikossa, in plural. Keille sä lähetit kortit? Joo. Friendille. Suomen. Okei. Okay. Friendille. Joo. En tiedä, miten sanotaan monikossa. Mun ystävälle. Joo. Tai, joo, ystävälle. Friendi. Joo, friendi, jos sä oot esimerkiksi 16-vuotias, noin nuori. Oikeasti. Joo, no friendi. Mm. No voi olla friendille, mutta ehkä ystävälle. Joo. Joo. Ehkä joo. Nyt on parempi sana. Ei mitään, ei mitään. Joo. Eilen mä lähetin kaksi joulukorttia. Ystäville. Oliko se suomalainen ystävä? Vai onko suomalainen? Joo. Molemmat. Mm. Both. Niin. Niin. Okei. Okay. Mun suomalaisille ystäville. Joo. Jos yksi ystävälle, mutta kaksi, kolme mun ystäville. Joo. Suomalaisille ystäville. Kyllä. No, mutta miten sanotaan, jos sä kirjoitat jotain joulukortissa, niin miten sanotaan sen suomeksi? Sinne, into that card. Niin. No, ei kun sä voit sanoa kirjoitin. Joo, onnitteluja. Onnitteluja, wishes. Esimerkiksi, but nobody says like that, like I write. Eli mä no voit sanoa, mä kirjoitin onnitteluja, jouluonnitteluja. Mm-hmm. Joo, miksi ei? Laitetaan tänne nyt. Mä kirjoitin jouluonnitteluja, wishes. Mm-hmm. Mun suomalaisille ystäville. Joo. Jouluonnitteluja mun suomalaisille ystäville. Kyllä. Lähetin tai kirjoitin. Minusta lähettä on parempi sana. Mm-hmm. Mä sanoisin lähetin jouluonnitteluja tai lähetin pari joulukorttia. Joo. Mutta se on ok kyllä. Kirjoitin jouluonnitteluja. Joo. I wrote Christmas wishes to my friends. Joo. Oh. Kyllä, kyllä. Hyvä. Okei. Toivottavasti sinun joulukortit tulevat perille nopeasti. Mm. Joo. Toivottavasti, koska posti Nyt ehkä se on vähän hidas, little bit slow now, nyt ruuhka ja on kiire, busy, joo, on, postilla on kiire tällä hetkellä, joulukiire, joo, okei, vielä yksi juttu, hetkinen, tämä, mitäs lapset? Ketä lapset odottavat? Ketä lapset odottaa, Jule? I don't understand ketä. Ketä? Who? Ah, joulupukki. Who kids are waiting for? Ah, yes. Pakkas ukko. Joo, joo. Mutta ei odottaa. Suomessa. Nurbeck, ei Suomessa. Suomessa joulupukki. Joulupukki. Joo, mm-hmm. Suomessa ja Venäjällä. In Russia. Pakkaspukka, kyllä. Father Frost, joo. Pakkaspukka, kyllä. Mutta Suomessa joulupukki. Joulupukki. Ja lapset odottaa ketä? Joulupukki. Joulupukki.
joulupukkeja. Lapset odottavat joulupukkeja ja mun lapset odottaa myös joulupukkeja. Miksi, Hiba? Miksi ne odottaa joulupukkeja? Koska joulupukki antaa heille lahjoja. Joo, kyllä. Tässä on lahjasäkki, niin kuin iso punainen, joka on täynnä lahjoja. It is full of presents. Joo, ja ne odottaa lahjoja, kyllä, joululahjoja. Asutko yksin, Hiba? Asut? Joo. Okay. Joo, ei ole vielä lapsia. Ei ole vielä. Eikö? Joo, kyllä. Odotatko sä lahjoja itse, Hiba? Joululahjoja? Joo, kaveri. Okay. Joo. Onko suomalainen kaveri? On, niin. On. On paljon. Joo. Mitä sä haluat joululahjaksi? Mitä haluat? Joo. Ehkä auton? Ei. Ehkä, joo. Ehkä, joo. Puhu, sano. Ajokortti. Joululahjaksi haluaisin. Joo, minä haluaisin. Joo, mitä? Auto. Auton. Joo, yhden. Kyllä, auton. Haluatko sä Mersun vai mitä? Bemarin? BMW? Mercedes, Toyota, Volvo, Hiba. Mitä? Joo, minkälaisen auton haluat? Merkki. Fiat. Fiatin, okei. Okay. Joo, haluan Fiatin. Auton, Fiatin, joo. Minkä värisen haluat? Väri. Joo, sinisen. Sinisen Fiatin. Okei. Okay. No toivottavasti joulupukki tuo sulle sinisen Fiatin. Kyllä, joo. Hyvä joulupukki. Entä Lukas? Mitä Lukas sä haluat joululahjaksi? Kiitos, Hiba. Lukas? Lukas ei kuule. Anni, mitä sä haluat joululahjaksi? Mä haluan läppärin. Okei. Okay. Onko sulla tai ei ole yhtä? Mulla on. On. Onko vanha? Joo, tää on ihan vai vanha. Vai rikkinäinen? Onko? Niin, rikki. Vain vanha. Vain se vanha, okei. Okay. Joo, joo. Eli ihan ehjä, ei ole rikki. Ehjä, toimiva, se toimi, mutta sä haluat uuden, niinkö? Niin. Joo. Joululahjaksi haluaisin uuden läppärin. Joo, laptop. Läppärin. Mitä Jule haluaa? Kiitos, Anni. Jule, mitä sä haluat joululahjaksi? Minä haluan paperi, maalit, kaikki for maalaamisen. Okei. Okay. Maalatko sä? For, yes. Do you paint? Before, long, many, many years ago. Okei. Okay. Ja nyt haluat maalata. Alkaa, you want to paint. Minä haluan alkaa again. start again. Okei. Okay. Okei. No ehkä sitten sä haluaisit maalaustarvikkeita. Joo, maalaustarvikkeita. Like stuff for something, like equipment stuff for painting. Yes, uh-huh. Joo, haluaisin maalaustarvikkeita. Vaikea, difficult, really. Maalaustarvikkeita. Joululahjaksi. Tuleeko joulupukki, Jule? Will he come? Who knows? Who knows? Okei, kuka tietää? Kuka tietää? Joo, ei kukaan. Ei kukaan. Nobody. Kiitos. Nurpek. Mitä sä haluat joululahjaksi?
Mä haluaisin uuden tabletten ja kirjoja. Tabletten? Tabletten. Okei, okay. Joo. Mä haluaisin uuden tabletten. Esimerkiksi siistä iOS. Joo. Kyllä, että olisi hyvä merkki. Joo. Okei. Okay. Ja mitä muuta? What else? Kirjoja. Kirjoja? Joo, kirjoja. Books. Detektiivin. Okei. Tai suomiksi. Joo. Dekkareita. Dekkari. Detektiivi. Dekkari. Dekkari. Joo. Dekkari. Dekkareita. Kirjoja. Books. Englanniksi ja suomiksi. Okei. Okay. Joo. Englanninkielisiä. Englanninkielisiä tai suomenkielisiä tai suomenkielisiä kielisiä kirjoja. Kyllä. Hyvä. Okei. No niin, tai dekkareita. Sä luet dekkareita. Tykkäät lukea. Joo, dekkareita kyllä. Dekkari, detektiv. Dekkari. Yksi. Joo, ja sä luet dekkareita. Dekkareita, a lot of dekkareita. Joo, koska ei yksi vain. Joo, not only one. Joo. Luen dekkareita, kyllä. Dekkareita. Joo, okei. Okay. Täällä on Nur. Nur? Joo. Joo, moikka. Mitä... Mitä sä haluat joululahjaksi? Auto. Auton, okei. Okay. Joo. Haluan auton. Minkälaisen auton? Mikä merkki? Lexus. Okei. Okay. Joo. Hyvä. Tämä hyvä lahja. Joo. Kyllä. Lexus olisi hyvä merkki, sopiva. Onko se tämä Lexus? Joo. On. Joo. Lexus sopisi parhaiten. Yes? Joo. Joo, the best. Kyllä. Onko sulle nyt auto, Nur? On. Onko nyt? On. Joo, mutta on. Ei ole Lexus. Niinkö? Joo. Ei ole, kyllä. Hyvä. Juhlitko sä joulua? Joo. Nur, juhlit. Milloin? Milloin sä juhlit? Onko tämä päivä? 25. joulu. Okei, 25. Joo. Suomalaiset juhli yleensä 24. Joo. Mutta 25. on ok. Sitten juhla jatkuu. Kyllä. Joo, it goes on. Juhla jatkuu kyllä 2 päivää tai 3 päivää. Joo. Joo. Vielä sunnuntai 26. tapaninpäivä. No niin, joo. Tuleeko joulupukki? Sinun tule. Luo tulee. Joo. Joo. Suomessa joulupukin hinta on mikä? What is the Father Frost price? Mitä joulupukki maksaa? Kuka tietää? Joulupukin palvelut, service. Mitä se maksaa Suomessa? Nur? Se on mielessäni, niin se ei maksa mitään, mutta en tiedä. Joo, kyllä. Voi ostaa, can buy. Joo. Jos haluat, että onko sulla lapsia? Ei. Okei, ei ole lapsia. Mutta esimerkiksi, jos mulla on lapsia, mä voin kyllä ostaa. Eli yleensä se maksaa noin 50 euroa. 15 minuuttia. Joo, Anni, kyllä. Tämä hinta. Joo. 50 euroa, 15 minuuttia noin. Joulupukki tulee.
lapset laulaa, ehkä tanssi ja ne saa jotain pieniä lahjoja ja joulupukki lähtee sitten. Joo. Tämä on kallista kyllä, mutta joo. Hyvä. No niin. Eli äiti ja isä on ehkä on parhaimmat joulupukit äiti ja isä lapsille. The best. Niin. Joo. Santa Claus is mom or dad. Kyllä. Joo. Kiitoksia. Mukava joulun odotusta teille. Mukava joulun odotusta teille. Kiitos, Ksenia. Kiitos. Samoin. Joo, samoin. Kyllä, eli before Christmas, ennen joulua, sä puhut mukava joulun odotusta. Joo, samoin. Sama suuri. Kiitos. Nähdään sitten viikon päästä. After one week. Joo, moikka. Nähdään. Moikka, kiitoksia. Moikka. Moi. Moi.